Meidän firma on perheyritys kolmannessa polvessa ja me tehdään kaikki tuotteet siellä alusta loppuun saakka. Tämä rullapyyhe, kuten kaikki muutkin Jokipiin pellavan tuotteet, valmistetaan Jalasjärvellä Jokipiin kylässä meidän tehtaalla. Tämä rullapyyhe on erittäin kätevä tuote, lähdetpä sitten salille, reissuun tai vaikkapa kesällä rannalle. Tämä on pieneen tilaan menevä. Tässä on kuminauha, mikä on päärmeeseen ommeltu kiinni. Tämä on 80x145 kokoinen tuote. Kuivaa älyttömän hyvin ja kuivuu nopeasti, koska materiaali on niin ohutta. Ja kun tätä pesee ja käyttää paljon, niin se vaan paranee käytössä. Sitä kautta se on myöskin ekologinen. Tuotteet on räätälöitävissä teidän firman näköiseksi ja me voidaan auttaa teitä myöskin siinä kuosin suunnittelussa. Se on helppo viikata takaisin rullalle ja ottaa kassiin mukaan matkaan. Tämä on lahja, joka jää elämään eikä pölyttymään kaappiin.